Tervetuloa Rokkikoulun biisihaasteeseen. Tällä kertaa me saatiin paljon biisitoiveita Onkkarin 8- ja 9-luokkalaisilta. Ja nyt mä arvon täältä meidän Lidlin jogurttipurkista taas yhden teidän tämän toiveen. Ja se on... Dream Theater. Dance of Eternity. Vitsi, mitähän mä tästä selviän? No, ei hyvin aloittaa mun naama. Hieno biisi, mahtava bändi, mutta jokainen, joka bändin tietää, niin tietää myös, että ei oo ihan helpointa matskua. No niin, kuunnellaan. Ekaksi täytyy sanoa tästä levystä, on yksi suosikkilevyä Dream Theaterilla Awaken lisäksi, mutta tää tarvii 7-kielisen kitaran, mulla ei ole semmoista tässä nyt just, mutta musta tuntuu, että tässä solos oli yksi sellainen juttu, mitä voisi katsoa. Tästä tulee tällainen solo juttu. Tsekataan toi soolo tosta noin. Sen pystyy soittamaan 6-kielisellä sähkiksellä tai vaikka akustisella landolallakin. Ja toi vaikka se on hirveän paljon niinku juttuja, niin siinä on loppujen lopuksi vaan 3 erilaista niinku sävelajia, mistä tehdään semmonen arpeggio, tai 3 eri säveltä, mistä tehdään arpeggio. E-molli, fis-duuri ja A-molli. Elikkä se menis niinku tällä lailla. Toi homma alkaa 2 E-molli arpeggiolla. Ensimmäinen niistä lähtee E-kieli 15, E-kielen 12, H-kielen 12 ja G-kielen 12. Elikkä näin. Tosta nuo. Ja pull off, eli pleku. Sitten E-kielen 15, E-kielen 12. Sitten H-kielen 12, G-kielen 12. Sitten toinen E-molli arpeggio heti perään. E-kielen 12, E-kielen 7, H-kielen 8, G-kielen 8. Ja näissä on kaikissa enemmän tai vähemmän niin kuin sama kuvio, niin kuin plektralla myös. Sitten tulee fis-duuri arpeggio, eli E-kielen 14, E-kielen 9 ja H-kielen 11, G-kielen 11. Ja sitten tulee se A-molli arpeggio. E-kielen 12, E-kielen 8, H-kielen 10 ja G-kielen 9. Kaikki 4 putkea menis. Sitten lähdetään tekemään toista kierrosta. Lähdetään tällä arpeggiolla, kun me soitettiin jo kerran, eli E-kielen 12, E-kielen 7, H-kielen 8, G-kielen 9. Sitten soitetaan taas toinen E-molli arpeggio. E-kielen 7, E-kielen 3, H-kielen 5, menen sekaisin, H-kielen 5, G-kielen 4. Elikkä... Fis-duuri arpeggio, E-kielen 9, E-kielen 6, H-kielen 7, G-kielen 6. Sitten tuli toinen fis-duuri arpeggio, E-kielen 6, E-kielen 2, pull-offi, H-kielen 2, G-kielen 3. Thank you.
Sitten tuli Molli Arpekki ja taas E-kielen 8, E-kielen 5, H-kielen 5. Koko homma hitaasti. Onnistunkohan mä, en tiedä. Katsotaan. Tolleen. Se, miksi tuosta, niin kun mä puhun niistä eri sävelistä ja arpeggioista, niin johtuu siitä, että ne sävelet kuuluu, mitä te soitetaan, niin kuuluu aina, ne muodostaa tietyn soinnun. Tää muodostaa E-mollin, samaten kuin tää. No, ne näyttää ihan erilaiselta, mutta minkä takia ne sitten molemmat on E-mollia. Se on vaan erilainen niin kuin sormitus tavallaan samoista äänistä. Eli jos ajatellaan, että tässä on G, sitten on E, H ja G uudestaan. Ja näyttää täältä se sormitus. Sitten mennään tähän toiseen arpekkiin, joka on ihan erinäköinen. Mutta siinä on sama tää. Tässä on E, tässä on H, tässä on G ja tässä on taas E uudestaan. Ja täällä on itse asiassa vielä kolmaskin samanlainen arpekkio. Tää E-molli arpekkio täältä. Tarkoittaa sitä, että täällä on H, G, E ja H uudestaan. Ehkä siinä on vaan tavallaan kolme ääntä, mitä pyöritellään. Sama on niissä fis-duuri-jutuissa. Se fis tulee täältä ekan kerran, sitten tulee täältä. Ja sitten tulee vielä kerran täältä. A-mollikin tulee silleen, että se tulee tuolla. Ja sitten tulee tuolla ainakin. E-molli, E-molli, fis-duuri, A-molli. Sitten taas mennään. E-molli, E-molli, fis-duuri, toinen fis-duuri ja A-molli. Toivottavasti tuosta on apua. Tota on tosi hauska koittaa soittaa levyn mukana. Kokeilenko mä sitä? Koitahan mä. Onnistuuko se? Varmaan. Eihän se onnistunut, mutta aina kun mä yritin. Mä yritän uudestaan, mä olin järpää. Ei onnistu, mutta ehkä treenaavalla joskus. Se on vaikea, se on tosi nopea. Jes.